Kattokaas, kun on raju väriero marinoimattoman ja marinoidun porsaan välillä. On tuo tuossa oikealla kyllä niin ärjyn värissä, että huhuh. Joo, mutta tervetuloa taas kanavalle. Mä ajattelin, että tällä kertaa tehtäisiin tämmöinen kauppakassin purku, missä katsotaan niin kuin jokaisen tuotteen hinta myös. Ja kaupaksi valikoitu tällä kertaa Farm Boy. Tämä on vastaava kuin Whole Foods. Tässä kaupungissa on yksi Whole Foods ja melkein 20 Farm Boyta. Tämä myy luomu- ja lähiruokaa ja ajatuksena on tarjota nimenomaan tämmöistä mahdollisimman tuoretta. Ja heti lähtee tässä kovalla liikkeelle 640 grammaa monivärisiä pikkuporkkanoita. Näiden hinta oli niin kuin 2,90 €. Ja sitten 400 gramman naudan jauhelihapaketti oli 4 €. Sitten halusin ostaa myös kalaa. Päätin, että otetaan tämmöistä hopealohta. Huomaatte heti tuosta väristä, se on vähän erilaista kuin tavanomainen. Tätä oli niin kuin 580 grammaa ja se oli yhteensä 10,70 €. Ja sitten aina menee tätä kanaa. Mä tykkään tämmöistä luuton ja nahaton reisifile. Että se on niin kuin semmoinen kana, mitä mä aina ostan. Sitä oli niin kuin tämmöinen 730 grammaa, että vähän niin kuin pieni paketti, 9,60 €. Siirrytään sitten noihin valmisruokiin, kun nämä on tätä erikoisempaa. Tämmöinen 300 gramman pappardelle tuore pasta oli 3,50 €. Ja sitten semmoista, niin kuin mistä voi heti lähteä syömään ilman mitään kokkailuja, on 650 gramman kanaparmetsiana ja valkosipuli yrttilengvini 2 hengelle 10,40 €. Ja vastaava sitten paketti 2-4 hengelle 600 grammaa possunleikettä yrttifusilleilla. Myös vastaavasti 10,40 €. Sitten noille lapsille piti ostaa tämmöistä kanan uppopaistettuja paloja. 410 gramman paketti oli 8,30 €. Ja sitten lingvini, tämä on aina niin tajuttoman hyvää, mutta sitä pitäisi vähän niin kuin erikseen lisää. 450 gramman lisäpaketti valkosipuli yrttilingvini 3,5 €. Sitten mä huomasin, että siellä on tämmöinen tosi hyvä näköinen tämmöinen niin käsin tehty focaccia. Siinä on jotain yrttimakuja, tämmöistä 290 grammaa painoa. 4,90 €, että se oli vähän kallis, mutta näytti niin hyvältä. Ja paahtoleipää sitten 675 grammaa paketti pehmeätä on 3,30 €. Sitten piti ostaa vähän vielä lapsille tuonne evääksi noita keksejä, niin paketti tämmöisiä niin kuin choco chip -keksejä, jotka ei kyllä koskaan päätynyt sinne kouluun asti, kun ne meni kaupaksi kotona, 4,20 €. Sitten vähän hedelmiä veriappelsiineja ja 550 grammaa, se oli 2,50 €. Banaaneja kilo, hinta oli 1,20 €. Ja sitten tuommoista isoa omenapäärynä oli yhteensä 3,50 €. Ja sitten lisäksi ostettiin ihan tuommoista niin kuin tavallista kurkkua, samanlaista kuin mitä Suomessa. Kaksi kurkkua oli yhteensä 1,40 €. Tuosta on hyvä tehdä kaikkea kivaa. Ja sitten oli tämmöinen tosi makea, oli niin kuin 300 grammaa, eli 5 tämmöistä isoa varrasta. Villivalkosipuli yrttimarinoituja jättikatkarapuja. Tämä maksoi 6,90 €. Ja ai että, oli kyllä hyvää, voi että. Ja vielä lopuksi sitten tuommoinen 900 gramman mansikoita, eli 2 pannan pakettia, 2,10 € kappale, eli yhteensä 4,20 €. Ja tämä oli nyt niin kuin yhteensä tämä koko paketti sitten, tämä koko ostosreissu, niin kuin 95,40 €. Mutta 95 € saa nyt sitten tämmöistä kalliista erikoiskaupasta tällaiset ostokset.